Oppitunti 1. MAL-kävely. Hei Anna, kuulin, että olet kävellyt päivittäin ostoskeskuksessa. Se on hieno idea. Kyllä, siitä on tullut minulle rutiini. Kauppakeskus on täydellinen sisätila treenaamiseen, varsinkin sadepäivinä. Näen valituksen. Ilmastohallittu ympäristö ja tasainen maasto tekevät siitä ihanteellisen kävelypaikan. Täysin. Ja se on myös kätevä. Voin vain poiketa matkalla töihin tai lounastauon aikana. Se on fiksua. Lisäksi pääset vähän ikkunakauppaan samalla kun olet siinä. Se on kuin tappaisi 2 kärpästä yhdellä iskulla. Täsmälleen. Minusta se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja saada askeleeni sisään ilman, että sää vaikuttaa. Rakastan sitä ideaa. Jotkut jopa tekevät siitä kokonaisen harjoituksen kiertämällä kierroksia kauppakeskuksessa. Kyllä, se on oikein. Olen nähnyt monen ihmisen kävelevän ostoskeskuksen pituudelta joka aamu. Se on omistautumista. Mutta se on täysin järkevä tapa harjoitella turvallisessa ja mukavassa ympäristössä. Oppitunti 2. Viihtyisä. Hei Anna, vielä yksi asia. Kun viimeistelemme pikniksuunnitelmia, pitäisikö meidän mielestäsi tuoda 1 tai 2 ylimääräistä peittoa? Se on hieno idea, John. Iltaisin voi olla hieman viileää, varsinkin kun aurinko laskee. Täysin. Emme halua vieraidemme vapisevan, kun he yrittävät nauttia ulkoilmasta. Ehdottomasti. Ylimääräinen peitto tai 2 varmistaa, että kaikki viihtyvät koko tapahtuman ajan. Aina on parempi olla vähän ylimääräistä lämpöä käsillä varmuuden vuoksi. Täysin samaa mieltä. Varmistan, että pakkaan muutaman kevyen mutta lämpimän peiton käytettäväksi. Täydellinen. Tällä tavalla kaikki voivat niputtaa ja pysyä mukavana yön edetessä. Täsmälleen. Ne pienet yksityiskohdat voivat todella tehdä piknikistä tai ulkoilmatapaamisesta onnistuneen. Täysin. Tällaisten yksityiskohtien huomioiminen voi muuttaa hyvän tapahtuman todella ikimuistoiseksi. Oppitunti 3. Aamurutiini. Huomenta, Anna. Olen utelias. Millainen on tyypillinen aamurutiinisi? Haluaisin kuulla siitä. Oi, se on todella yksinkertaista. Kun herään, teen ensimmäisenä mukavan, rentouttavan suihkun. Se on loistava tapa aloittaa päivä, virkistäytyä ja saada energiaa. Mitä teet suihkun jälkeen? No, sitten pukeudun ja valmistaudun päivään. Valitsen kivan asun ja laitan vähän meikkiä. Kuulostaa loistavalta tavalta valmistautua henkisesti ja fyysisesti. Ja sen jälkeen, mitä seuraavaksi? Sen jälkeen menen keittiöön ja syön terveellisen aamiaisen. Yleensä jotain kaurapuuroa tai hedelmiä ja jogurttia. Kuulostaa herkulliselta ja ravitsevalta. Aamulla tankkaus on niin tärkeää. Täysin. Se saa minut energiseksi ja valmistautumaan tulevaan päivään. Onko sinulla samanlainen aamurutiini, John? Jollain tapaa samanlainen, mutta ehkä hieman kiireisempi. Käy suihkussa, pukeudu ja ota sitten jotain nopeaa aamiaiseksi. Minä näen. No, kyse on sen löytämisestä, mikä toimii parhaiten omien aikataulujesi ja mieltymystesi mukaan, eikö niin?
Täsmälleen. Niin kauan kuin pidämme huolta itsestämme ja aloitamme päivän oikein, se on tärkeintä. Oppitunti 4. Crafting Excellence. Vau, Anna, kuulin juuri tästä hämmästyttävästä taideteoksesta, joka paljastettiin äskettäin. Ilmeisesti sen luominen maksoi huikeat $3,5 miljoonaa. 3,5 miljoonaa. Se on tähtitieteellinen määrä. En voi edes kuvitella, millaista käsityötaitoa ja huomiota yksityiskohtiin siihen on täytynyt mennä. Täsmälleen. Taiteilija ei säästellyt kustannuksia käyttämällä vain laadukkaimpia ja kalliimpia materiaaleja. Ja he palkkasivat parhaat käsityöläiset ja asiantuntijat työskentelemään sen parissa. Se on uskomatonta. Sen täytyy olla aivan upea työ oikeuttaakseen niin valtavan hintalapun. Omistautumisen ja taidon taso on käsittämätöntä. Täysin. En voi edes käsittää, millaisia resursseja ja työvoimaa on käytetty tällaisen luomiseen. Se on todellinen mestariteos. Haluaisin nähdä sen henkilökohtaisesti, jos joskus saan mahdollisuuden. Tuon tason taiteellisen huippuosaamisen todistaminen olisi todella kunnioitusta herättävää. Voin vain kuvitella. Yksityiskohtaisuuden ja tarkkuuden, yhdistettynä parhaiden materiaalien käyttöön, on tehtävä siitä nähtävyys. On huomattavaa, kuinka pitkälle jotkut taiteilijat ja käsityöläiset menevät saavuttaakseen täydellisyyden. $3,5 miljoonaa on uskomaton investointi. Se todella on, mutta luulen, että niille, jotka arvostavat syvästi taidetta ja hienointa ammattitaitoa, se on kannattava kustannus. Oppitunti 5. Hetki pohdintaa. Hei Anna, oletko koskaan käyttänyt hetken arvostaaksesi elämän yksinkertaisia iloja? Tiedätkö, en ole tehnyt sitä viime aikoina. Mitä tarkoitat? No, joskus minusta on hyvä astua taaksepäin ja pohtia kaikkia niitä pieniä siunauksia, joita meillä on, kuten aikaa ystävien kanssa tai kaunista auringonlaskua. Se on hieno pointti. On helppo tarttua arjen hälinään ja unohtaa hidastaa ja ottaa kaikki mukaan. Täsmälleen. Huomaan, että jopa muutaman minuutin hiljainen pohdiskelu voi todella ladata akkujani. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka paljon pieni mindfulness voi tehdä. Onko sinulla suosikkitapoja irrottautua ja rentoutua? Joskus käyn kävelyllä yksin, mutta toisinaan soitan muutaman ystävän ja nautimme vain toistemme seurasta. Tässä hetkessä läsnäolossa on jotain erityistä. Se kuulostaa ihanalta. Taidan yrittää varata enemmän aikaa sellaiselle. On niin tärkeää ravita sieluamme, eikö niin? Täysin. Pienet tauot pohtiaksemme ja arvostaaksemme hetkeä voivat vaikuttaa suuresti yleiseen hyvinvointiin. No kiitos muistutuksesta. Aion tehdä sen useammin. Se on vain nollaus, jonka luulen tarvitsevani. Olen iloinen, että sain vähän inspiraatiota. Nauti rauhan hetkestäsi, ystäväni. Oppitunti 6. Jännittäviä hotellipalkintoja. Hei Anna, näitkö, että hotelliketjulla, jossa usein yöpymme, on uusi palkinto-ohjelma? Kuulostaa hämmästyttävältä. Ai oikeesti. Kerro lisää, John. Millaisia etuja se tarjoaa? No, jokaista 10 yöpymääsi yötä kohden voit lunastaa ne ilmaiseen yöpymiseen. Eikö olekin mahtavaa? Vau, se on hienoa. Ja onko heillä muita etuja,
kuten päivityksiä tai eksklusiivisia tarjouksia. Kyllä, ehdottomasti. Heillä on kaikenlaisia erikoistarjouksia ja alennuksia jäsenille. Lisäksi voit ansaita bonuspisteitä esimerkiksi ystävien suosittelemisesta tai heidän luottokorttinsa käyttämisestä. Se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Ilmoittaudun ehdottomasti tähän palkinto-ohjelmaan. Jokainen ilmainen yöpyminen on valtava etu. Tiedän, eikö? Se on pelin muuttaja. Meidän pitäisi hyödyntää sitä seuraavan kerran matkustaessamme. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen keräämään niitä vapaita öitä. Tämä säästää meiltä niin paljon rahaa pitkällä aikavälillä. Täysin. Tämä palkinto-ohjelma on täysin win-win. Olen todella innoissani nähdessäni, kuinka paljon voimme säästää lunastamalla nuo ilmaiset yöt. Oppitunti 7. Kovat sotilaalliset rangaistukset. Hei Anna, kuulitko kovista rangaistuksista, joita muinaiset roomalaiset jakoivat sotilailleen? Ei, en ole kuullut siitä. Millaisista rangaistuksista puhut? No, ilmeisesti, jos roomalaisten sotilaiden yksikkö kapinoi, johtajat teloittaisivat joka 10. miehen siinä yksikössä rangaistuksena. Se on aivan brutaalia. Teloitetaanko joka 10. sotilas? Se on vain käsittämättömän julmaa. Tiedän, eikö? On järkyttävää ajatella, että he turvautuisivat niin äärimmäisiin toimenpiteisiin ylläpitääkseen kurinalaisuutta armeijassaan. Se todella on. En voi uskoa, että he rankaisisivat koko ryhmää muutamien teoista. Se on vain niin epäinhimillistä. Joo, roomalaiset olivat tunnettuja tiukasta sotilaallisesta kurinalaisuudestaan, mutta tällainen rangaistus näyttää ylivoimaiselta. Ehdottomasti. Olen iloinen, ettei meillä ole sellaisia ankaria sotilaallisia rangaistuksia tänään. Se on vain barbaarista. Olet aivan oikeassa. On hyvä, että olemme siirtyneet eteenpäin näin julmasta taktiikista. Nykyaikaisilla armeijalla on paljon inhimillisempiä tapoja käsitellä väärinkäytöksiä. Oppitunti 8. Juhliin valmistautuminen. Hei Anna, ajattelin näitä tulevia juhlia, joita isännöimme. Onko jotain muuta, johon meidän pitäisi keskustella tai valmistautua? Anna minun ajatella. Uskon, että olemme käsitelleet suurimman osan tärkeimmistä yksityiskohdista, vieraslista, ruokalista, koristeet ja viihde. Okei, hienoa. Halusin vain varmistaa, ettemme unohda mitään tärkeää. No, yksi asia, jota voisimme harkita, on pyytää ihmisiä tuomaan jotain, kuten astia tai pullo viiniä, osallistumaan juhliin. Se on loistava idea, Anna. Se poistaisi painetta meiltä ja saisi kaikki mukaan. Täsmälleen. Se olisi loistava tapa tehdä siitä enemmän potluck-tyylistä kokoontumista. Jokainen voi osallistua ja jakaa. Ihana. Muistan mainita sen kutsuissa. Olen varma, että vieraamme auttavat mielellään. Ehdottomasti. Se tekee juhlien suunnittelusta meille paljon helpompaa, ja se on hauska tapa kaikille osallistua. Täsiin. Mielestäni se on loistava lisä juhlasuunnitelmiimme. Mitä muuta meidän pitäisi harkita? En usko, Sean. Luulen, että olemme käsitelleet kaikki tärkeimmät perusteet. Tästä juhlista tulee suuri menestys. Erinomainen. Odotan sitä todella innolla. Siitä tulee hienoa aikaa kaikille.
Oppitunti 9. Yksin aika vs. sosiaalinen aika. Hei Anna, olen aikonut kysyä, viettikö mieluummin aikaa yksin vai ystävien kanssa? Se on mielenkiintoinen kysymys. Sanoisin, että se riippuu todella mielialastani ja tilanteestani. Entä sinä? Olen samalla tavalla. Joskus tarvitsen vain soloaikaa latautuakseni, mutta toisinaan kaipaan energiaa ja naurua hyvässä seurassa. Kuulen sen. Molemmille on sanottavaa. Kun olen yksin, voin todella keskittyä sisäänpäin ja keskittyä. Mutta kun olen ystävien kanssa, se kohottaa mieltäni. Siinä. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Mitkä ovat suosikki soloaktiviteettejäsi? Voi, tiedätkö, sellaisia asioita kuin pitkä kävely, hyvän kirjan lukeminen tai vain istuminen ulkona ja raikkaasta ilmasta nauttiminen. Entä sinä? Minulle samanlainen. Tykkään käydä yksin patikoimassa tai pyöräilemässä. Se on vain niin rauhallinen tapa tyhjentää mieleni. Se kuulostaa ihanalta. Ja kun kaipaat enemmän sosiaalista vuorovaikutusta, mitä haluat tehdä? Nautin todella peliiltojen järjestämisestä tai läheisten ystävien kanssa syömisestä. Siinä jaetussa kokemuksessa on jotain erityistä. Olen samaa mieltä. Se on molempien maailmojen parasta laatuaikaa välittämiesi ihmisten kanssa, mutta ilman jatkuvaa, päällä, olemisen vaatimuksia. Täsmälleen. Se on täydellinen tasapaino. Olen iloinen, että näemme tämän asian. Minä myös. On hyvä tietää, että arvostamme molemmat yksinäisyyden ja yhteisön yhdistelmää. Ehdottomasti. Se pitää meidät maaroittuneina ja energisinä. Oppitunti 10. Kulttuurivaikutukset. Hei Anna, luitko uutisen espanjalaisvaikutuksista tietyissä Yhdysvaltain kaupungeissa? Kyllä, tein. Se oli todella kiehtovaa. En koskaan tajunnut, kuinka paljon latinalais-amerikkalainen kulttuuri on muokannut paikkoja kuten San Antonio ja El Paso. Eikä. On hämmästyttävää, kuinka arkkitehtuuri, keittiö ja jopa kieli voivat olla niin syvästi juurtuneet Espanjan siirtomaajuuriin. Täysin. Se vain osoittaa, kuinka monipuolinen tämän maan kulttuurinen kuvakudos todella on. Varmasti. Minusta on todella rikastuttavaa nähdä tällaisia sekoitettuja perinteitä ja historiaa esillä. Minä myös. Se lisää niin eloisuutta ja luonnetta näihin kaupunkeihin. Oletko koskaan käynyt missään heistä? Ei vielä, mutta se on ehdottomasti nyt listallani. Haluaisin uppoutua tähän ainutlaatuiseen kulttuuritunnelmaan. Luulen, että nautit siitä todella. Siellä oleva energia ja intohimo on käsinkosketeltavaa. Lisäksi ruoka on uskomatonta. Ruoka on se, mikä minua todella kiehtoo. Olen suuri espanjalaisen ja meksikolaisen keittiön fani. Sama täällä. No, sinun on ilmoitettava minulle, jos päädyt suunnittelemaan matkaa. Jaan mielelläni suosituksia. Kyllä kelpaa. Arvostan sisäpiirin vinkkejä. Tämä tulee olemaan niin hauska lisäys matkabucket-listalleni. Oppitunti 11. Erityinen illallinen. Hei Anna, olen kaivannut jotain hieman poikkeavaa illalliseksi tänä iltana. Onko sinulla ideoita? Oho, jotain erikoista, vai mitä? Anna minun ajatella. Entä kiva pastaruoka kotitekoisella kastikkeella?
Pasta kuulostaa hyvältä, mutta ajattelin jotain vähän enemmän ainutlaatuista. Muita ehdotuksia? Okei, anna minun miettiä täällä. Entä kiva pihvi, jossa on paahdettuja kasviksia ja hieno kastike lisukkeella? Kuulostaa paremmalta. Rakastan hyvää pihviä. Onko sinulla jokin tietty resepti mielessä? No, ajattelin, että ehkä chimichurri-kastike piristää sitä. Kirkkaat, yrttimaut sopivat yhteen niin hienosti. Chimichurri, vai mitä? En usko, että en ole koskaan kokeillut sitä ennen. Kerro lisää. Se on tämä hämmästyttävä argentiinalaisvaikutteinen kastike, joka on valmistettu persiljasta, valkosipulista, oliiviöljystä ja muutamasta muusta maukkaasta aineksesta. Niin maukasta ja raikasta. Oi, kuulostaapa ihanalta. Ja luuletko sen täydentävän hienoa pihviä täydellisesti? Täysin. Lihan täyteläisyyttä tasapainottaisi kauniisti kirkas, kirpeä kastike. Selvä, olet myynyt minut. Tehdään se. Minulle tulee nälkä pelkästä ajatuksestani. Ihana. Lähetän sinulle reseptin, jotta voit kerätä ainekset. Tästä tulee niin tyydyttävä ja erityinen ateria. En malta odottaa. Kiitos hyvästä ehdotuksesta, Anna. Tiedät aina, mitä suositella. Auttaa mielellään. Nauti upeasta pihviillallisesta tänä iltana, ystäväni. Aion ehdottomasti. Puhutaan pian. Oppitunti 12. Paikallisen kulttuurin omaksuminen. Hei Anna, mietin, oliko sinulla ajatuksia siitä, kuinka voimme kokea paikallisen kulttuurin täysillä tulevalla matkallamme? Se on hieno kysymys. Mielestäni on tärkeää uppoutua kohteen tapoihin ja perinteisiin. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että emme vain selaile pintaa, vaan todella sukeltamme paikan kulttuuriseen rikkauteen. Olen samaa mieltä. Ehkä voisimme tutkia joitain pakollisia kulttuurikohteita ja maamerkkejä etukäteen. Se on hyvä idea. Ja ehkä voisimme myös tarkastella vierailumme aikana tapahtuvia festivaaleja, tapahtumia tai juhlia. Oi, se olisi hämmästyttävää. Paikallisille festivaaleille tai kulttuurijuhlille osallistuminen olisi niin aito kokemus. Täysin. Meidän pitäisi myös kokeilla paikallisia ruokia ja ehkä jopa käydä ruoanlaittokurssilla. Rakastan sitä ideaa. Paikallisesta ruuasta ja sen valmistamisesta oppiminen olisi loistava tapa olla tekemisissä kulttuurin kanssa. Ehdottomasti. Voisimme myös etsiä käsityöläisliikkeitä tai studioita, joissa voisimme olla vuorovaikutuksessa paikallisten käsityöläisten kanssa. Se on upea ehdotus. Paikallisen taiteen tai käsitöiden ostaminen olisi hyvä tapa tukea yhteisöä. Ja ehkä voisimme jopa yrittää oppia muutaman sanan tai lauseen paikallisella kielellä. Se on upea idea. Jo pelkät perustervehdykset ja kohteliaisuudet osoittaisivat paljon kunnioitustamme. Täysin. Haluan varmistaa, että koemme määränpään mahdollisimman autenttisesti. Minusta se on upea tavoite. Pienellä ennakkosuunnittelulla ja avoimuudella uusille kokemuksille voimme todella uppoutua itseemme. Se on vittu. Tällä matkalla on tarkoitus tutustua paikalliseen kulttuuriin ja perinteisiin.
Olen niin innoissani. Siitä tulee uskomattoman rikastuttava ja ikimuistoinen seikkailu. Täysin. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan sisään ja löytämään kaikki uskomattomat kulttuuriset rikkaudet, joita paikka tarjoaa. Oppitunti 13. Verkkomyynti. Hei Anna, tiesitkö, että Cisco Systems, johtava teknologiayritys, myy noin 40% myynnissään verkossa? Vau, se on todella vaikuttava luku. En tiennyt, että heillä on niin merkittävä online-näkyvyys. En minäkään. Se vain osoittaa, kuinka paljon sähköisen kaupankäynnin maisema on kehittynyt, jopa suurille yrityksille. Täysin. Mahdollisuuden tavoittaa asiakkaita maailmanlaajuisesti digitaalisten kanavien kautta on oltava heille valtava etu. Ehdottomasti. Ja se luultavasti auttaa heitä myös virtaviivaistamaan toimintaansa ja jakeluaan. Hyvä pointti. Välittäjästä luopuminen ja myynti suoraan verkossa voi luoda todellisia tehokkuusetuja. Lisäksi sen avulla he voivat kerätä arvokasta asiakasdataa ja räätälöidä tarjontaansa. Se on hieno havainto. Verkkomyynnistä saatujen tietojen on oltava uskomattoman arvokkaita Ciscolle. Täysin. He voivat käyttää näitä tietoja tuotteidensa ja markkinointistrategioidensa optimointiin. On hämmästyttävää, kuinka teknologia on muuttanut tapaa, jolla jopa suuret, vakiintuneet yritykset harjoittavat liiketoimintaa. Täysin. Sähköisen kaupankäynnin nousu on todella häirinnyt perinteisiä vähittäiskaupan malleja niin monilla toimialoilla. Ehdottomasti. On mielenkiintoista nähdä, kuinka muut teknologiajätit ja valmistajat mukautuvat näihin digitaalisiin trendeihin. Olen samaa mieltä. Yrityksillä, jotka voivat tehokkaasti hyödyntää verkkokanavia, on todennäköisesti todellinen kilpailuetu. Varmasti. On jännittävää aikaa seurata maiseman jatkuvaa kehitystä. Ehdottomasti. Tämä on vain jäävuoren huippu, kun kyse on kaupan digitaalisesta muutoksesta. Voin vain kuvitella, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Tulee olemaan kiehtovaa nähdä, kuinka se kaikki kehittyy. Säysiin. Muutoksen vauhti vain kiihtyy, se on varmaa. Oppitunti 14. Ihmiskäyttäytymiseen tutustuminen. Tiedätkö, Anna, olen viime aikoina ollut todella kiinnostunut ihmisten käyttäytymisen tutkimuksesta. Kuinka kiehtovaa, kun tutkit ihmisen psyyken monimutkaisuutta. Säysiin. Tapa, jolla tunteemme, sanamme ja tekomme kietoutuvat yhteen, on loputtoman kiehtovaa. Olen samaa mieltä, se on niin rikas ja monipuolinen tutkimusalue. Ehdottomasti. Viestimme ja yhteydenpitomme vivahteet ovat niin vakuuttavia. Täysin. Toimintamme taustalla olevat motivaatiot ja impulssit ovat vain kiehtovia. Täsmälleen. Tapa, jolla sisäiset kokemuksemme ilmenevät ulkoisesti, on niin paljastava. Ehdottomasti. Se todella puhuu ihmiskokemuksen syvyydestä ja monimutkaisuudesta. Varmasti. Rakastan yrittää purkaa kaikki kerrokset miksi mitä takana, jos haluaa. Täsmälleen. Se on kuin sipulin kuorimista paljastaaksemme syvemmät totuudet itsestämme. Täsmälleen. Tutkittavaa on vain niin paljon rikkautta ja monimutkaisuutta.
Olen täysin samaa mieltä. Se on todellinen ikkuna ihmisen tilaan. Sen. Minusta tuntuu, että raapaisin vain pintaa, mutta se on ollut niin palkitsevaa. Voin kuvitella. Ihmisen käyttäytymisen monimutkaisuuksiin syventymisen täytyy olla loputtoman kiehtovaa. Se todella on. Olen innokas jatkamaan ymmärrykseni laajentamista tästä alueesta. Olen varma, että aina on enemmän selvitettävää. Ihmisen psyyke on loputon ihmeen lähde. Ei voisi olla enempää samaa mieltä. Olen innoissani voidessani jatkaa tämän kiehtovan kentän tutkimista. Oppitunti 15, Fitness Feats. Hei Anna, olen yrittänyt tehostaa kuntoilurutiinini viime aikoina. Entä sinä? Se on hienoa, John. Etsin jatkuvasti uusia tapoja pysyä aktiivisena. Ihana. Millaisia kardioharjoituksia olet harrastanut? No, olen todella nauttinut juoksun, pyöräilyn ja uinnin yhdistelmästä. Kyllä, ne ovat kaikki erinomaisia koko kehon harjoituksia. Täytyy yrittää sekoittaa sitä enemmän. Ehdottomasti. Monipuolisuus on avainasemassa, kun haluat pitää harjoituksesi kiinnostavina ja tehokkaina. Sen. Oletko tutkinut muita kuntoilutoimintoja? Olen myös tehnyt paljon voimaharjoittelua, sekä painoilla että kehonpainoharjoituksilla. Mukava voimaharjoittelu on niin tärkeää yleiskuntolle ja lihasten kehitykselle. Täsmälleen. Minusta se todella auttaa täydentämään sydänharjoittelua ja pitämään minut hyvin pyöristettynä. Se kuulostaa todella monipuoliselta lähestymistavalta. Onko vinkkejä jollekin, joka haluaa aloittaa? Sanoisin, että aloita hitaasti, keskity oikeaan muotoon ja älä pelkää sekoittaa sitä. Hieno neuvo. Asteittainen eteneminen on avain vammojen välttämiseksi. Ehdottomasti. Johdonmukaisuus ja kehon kuunteleminen ovat myös tärkeitä. Viisaat saat. Kiitos kuntoiluinspiraatiosta, Anna. Olen motivoitunut. Milloin tahansa. Olen aina iloinen voidessani keskustella aktiivisena ja terveenä pysymisestä. Mahtava. Tässä meidän kuntomatkat. Tsemppiä vahvalle ja energiselle tunteelle. Oppitunti 16, Helenin eureka-hetki. Hei Anna, olen ajatellut sitä outoa tarinaa, jonka kerroit minulle toissapäivänä. Ai niin, se Helenistä ja hänen käsityksestään vedestä. Entä se? No, yritän edelleen kietoa pääni koko konseptin ympärille. Voitko ohjata minut sen läpi uudelleen? Okei, anna minun virkistää muistisi. Ymmärtääkseni Helenillä oli tämä syvällinen hetki. Oikein. Hän yhtäkkiä huomasi, että vesijuttu oli itse asiassa viileää, märkää nestettä. Täsmälleen. Hänelle se oli kuin hehkulamppu, kun hän löysi veden todellisen luonteen. Vau, se on villiä. En voi kuvitella, etten tiedä mitä vesi on. Kuinka hän päätyy siihen oivallukseen? No, ilmeisesti hänelle oli opetettu abstraktimpi käsitteellinen käsitys vedestä. Mielenkiintoista. Joten hänen oli pohjimmiltaan muotoiltava uudelleen koko näkemyksensä tästä peruselementistä. Täsmälleen. Se oli tämä suuri hetki, jolloin hän yhdisti oppikirjan tiedon todelliseen maailmaan. Kiehtovaa. Ymmärrän,
kuinka se olisi todella syvällinen ilmestys jollekin. Ehdottomasti. Se vain osoittaa, kuinka ennakkokäsityksemme voivat muokata ymmärrystämme maailmasta. Tänsiin. Tällaisen kognitiivisen muutoksen voima on todella huomattava. Tiedän, eikö? Se todella saa sinut ajattelemaan tietämyksemme ja havaintomme rajoja. Varmasti. Helenin tarina on loistava muistutus pitää mieli aina avoimena. Ehdottomasti. Joskus tarvitsemme näitä odottamattomia läpimurtoja avataksemme uusia ymmärryksen tasoja. Hyvin sanottu. Helenin vesijuttu on varmasti ajattelemisen aihetta. Oppitunti 17. Muodollinen pukuseikkailu. Hei Anna, kuulin, että sinulla on pian tulossa hieno tapahtuma. Kerro lisää. Voi kyllä, olen niin innoissani. Se on gaala-illallinen työlleni ja tarvitsen upean mekon. Hienoa, gaalaillallinen kuulostaa melko muodolliselta tapaukselta. Oletko jo alkanut etsiä täydellistä mekkoa? En vielä, mutta olen ehdottomasti metsästämässä. Haluan löytää jotain todella upeaa. Voin kuvitella. Tällaiset tapahtumat vaativat todella lumoamaa huippumuotia. Täysin. Kuvittelen jotain eleganttia, ehkä hieman dramaattista. Dramaattinen tunnelma, pidän siitä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä suunnittelijoita tai tyylejä? No, kalistun kohti tyylikästä, lattialle ulottuvaa mekkoa täyteläisessä jalokivisävyisessä värissä. Oi, kuulostaa aivan upealta. Erittäin hienostunut ja punaisen maton arvoinen. Tiedän, eikö? Haluan tuntea olevani täydellinen näyttelijä, kun astun sisään. Epäilenättä. Oikealla mekolla käännät päätäsi vasemmalle ja oikealle. Haha, se on tavoite. Haluan antaa lausunnon ja tuntea oloni luottavaiseksi. Olen varma, että löydät täydellisen mekon juuri tähän. Milloin iso tapahtuma? Se on parin viikon päästä, joten minun on parasta mennä pian ostoksille. Toivota minulle onnea. Ei tarvita onnea, sinulla on tämä. En malta odottaa, että saan kuulla siitä kaiken jälkeenpäin. En minäkään. Tulen varmasti täyttämään sinut kaikessa loistossa ja glamourissa. Kuulostaa hyvältä. Pidä hauskaa mekkometsästyksen parissa. Tiedän, että näytät upealta.